Jätteestä taiteeksi, kaatopaikalta taidenäyttelyyn. Ari Koskelan ajatuksia kyselee Leila Luukkainen. Haastateltavana on Ari Koskela Kesälahdelta. Kuvataiteilija ja kulttuurimonitoimiottelija, harrastaja ja toimija monessa yhdistyksessä. Ari, puhutaan kuvataiteen puolesta tähän alkuun. Mitä teet? Oikeastaan alusta lähtien vähän yli 10 vuoden ajan on maalannut abstrakteja maalauksia ja nyt sitten viime vuosina on tullut mukaan metalli monissa muodoissaan ja tulevaa kesää varten itse asiassa taidan enemmänkin veistää ja muotoilla metallia kuin maalata. Miten teokset syntyy, aiheet syntyy ja myöskin nämä materiaalivalinnat? Mistä tämä kaikki sitten pulppua? Jos taidetta ajattelee ylipäänsä, niin kaikki pulppuaa tekijän sisältä. Itse ajattelen sillä tavalla, että tai määrittelen taiteen niin, että taide on kokemus omasta ytimestä ja se on sitä sekä tekijän että katsojan puolesta. Ja omasta puolestani tiedän, että kaikki aiheet tulee minun omasta sisimmästä, omista elämänkokemuksistani ja ajatuksistani ja tunteista, jotka niihin kokemuksiin liittyy. Ikinä en ole kokenut sellaista tilannetta, että ei olisi aihetta tehdä jotain. Päinvastoin tuntuu siltä, että aiheet pursuavat korvista ja suusta ulos ja käsistä ulos jatkuvasti. Yllättääkö aihe joskus tekijänsä vai onko siinä vaiheessa, kun lähtee sitä ideansa ja ajatusta tai kokemusta työstämään, niin onko kuva silloin jo ihan selvä, että mikä on se lopputulos? Kuvataiteilijan pitää olla hyvin suunnitelmallinen ja minulla ainakin maalauksien tekeminen on useimmiten pitkä prosessi niin, että ensimmäiset ajatukset saattavat syntyä esimerkiksi näyttelyn teemotuksesta niin jo vuotta ennen näyttelyä. Ja sen jälkeen seuraa pitkä, lähes vuoden kestävä ajatteluvaihe ja varsinainen sitten teosten kuvaaminen syntyy hyvin nopeasti, lyhyellä ajalla. Minun tekniikka maalaamisessa on sellainen lyhyt ja nopea ja raju ja saatan tehdä joskus päivässä useitakin maalauksia. Mutta sitten taas jos ajattelee tätä metallin työstämistä, niin minä käytän samaa, mitä aikanaan Picasso käytti omissa veistoksissaan. Hän kävi Pariisissa kaatopaikoilla hakemassa jätemetallia. Ja minullakin on omat paikkani, josta käyn hakemassa metalliaihioita. Ja itse asiassa metalliaihiot sinänsä, jätemetalli, pois heitetty, tarpeeksi käytetty metalli. Siitä löytyy yllättävän vähällä työstämisellä teosaiheita ja hyvin pienellä jalostamisella saa valmiita teoksia. Ja siinä se työstäminen on paljon lyhyempi. Ajatukset liittyy suoraan jo siellä kaatopaikalla, kun näkee jonkun metallin palasen, niin suoraan pomppaa joku ajatus. Useimmiten tarvitsee vaan metallia vähän puhdistaa ja asettaa se esille. Eli materiaali tai joku kappale synnyttää ajatuksen, joka sitten kehkeytyy taideteokseksi. Niin, ajatukset on tietysti valmiina, että se materiaali vaan löytää tarttumapisteen minun sisältä ja ponnahtaa näköelimille ja sieltä aivoihin. Ja siihen metallin palaseen ei voi olla tarttumatta. Itse asiassa minusta tuntuu, että kaikkein, no en ehkä voi sanoa elämässä kaikkein arvokkaimpia hetkiä, mutta niitä hienoimpia hetkiä on se, että saa kävellä jätteiden seassa ja sellaisten tavaroiden tonkijana, jonka muut ihmiset on katsoneet jätteeksi. Miksi näitä teoksia teet ja mitä varten? Monilla taiteilijoilla on eri näkemyksiä siitä, miksi se taidetta tekee, mutta minulla on aivan selvä käsitys siitä. Ja minun käsitys on se, että minä teen taidetta itseni tähden, eikä minulla ole mitään taiteen tekemisessä mitään maailman parantamisen tai jalostamisen merkitystä. Aiheet kumpuaa minun sisältä ja ydin taiteen tekemisessä on sen teoksen työstäminen ja sen valmiiksi saattaminen. Kun asetan sen esille, taiteen tekeminen on omien ajatustensa julkipanemista ja esiin tuomista, niin miten se sitten vaikuttaa ihmisiin ja mitä se heille tuo ja onko sillä heille jotain merkitystä, onko sillä katsojalle, onko se katsojan mielestä jotain taidetta, niin se on sitten heidän oma prosessinsa. Minä en voi vaikuttaa
heidän ytimeensä, mutta jos heidän ytimensä löytää tarttumapinnan minun teoksistani, niin se on ihme. Sinä olet valvomassa omia näyttelyitäsi. Sinulla on siinä mahdollisuus keskustella ihmisten kanssa, jos semmoista haluaa sitten on katsojissa. Onko sillä merkitystä? Jatkotyöstätkö ajatuksia niiden keskustelujen pohjalta vai mikä se tilanne on? Itse asiassa olen tainnut kaikki omat taidenäyttelyni valvoa ja pidän sitä tärkeänä nimenomaan siksi, että taiteen synnyttäminen on yksinäinen prosessi ja on äärimmäisen mielenkiintoista asettua vuorovaikutukseen katselijoiden kanssa sitten näyttelytilanteessa. Se on taiteen tekemisen kaaren toinen ääripää, joka kuuluu siihen taiteen tekemiseen, koska luonnollisesti teen sitä sitten sitä varten, että ajattelen julkisesti, kun laitan teoksia esiin. Ja hyvin monta kertaa näyttelyissä ihmisten kanssa keskustellessa niin syntyy ajatuksia uusista teemoista tai uusista teoksista. Tämän kuvataiteilijan työn lisäksi sulla on siis muitakin kulttuuriintressejä ja sä oot myös kulttuuriseuran kirjallisuusjaoston puheenjohtaja. Mitenkäs kirjallisuus nivoutuu elämään ja mitä se sitten tarkoittaa käytännössä tämmöinen virka, voisiko näin sanoa? Kyllä se on hämmästyttävää, mistä paikoista ihminen saattaa löytää itsensä ihan sattumalta. En koskaan kuvitellut, että voisin tehdä kuvataidetta, enkä koskaan kuvitellut, että voisin olla puheenjohtajana kirjallisuusjaostossa ja kuljettaa keskustelevaa kirjallisuuskehää. Se on aivan käsittämättömän hämmästyttävää. Mutta ihminen tarvii myöskin harrastuksia, eikä vain työtä. Ja lukeminen on mukava harrastus. Ja itse ajattelin, että lähden mukaan siihen kirjallisuusjaoston toimintaan siksi, että pystyn tutustumaan kirjallisuuteen monipuolisesti ja siihen totisesti on pystynyt tutustumaan, koska kirjallisuusjaoston toiminta on suunnitelmallista ja tähtää nimenomaan siihen, että saadaan mahdollisimman monipuolinen kuva kirjallisuudesta ja myöskin kirjoittamisesta. Siihen kuuluu myöskin luova kirjoittaminen tähän kirjallisuusjaoston toimintaan ja harrastukseen. Yhteistyö esimerkiksi Rääkkylän Riäkkyteatterin kanssa, tekstien tuottaminen, yhdessä esillä oleminen. Eikä tässä kaikki. Siihen myöskin soitat, laulat ja kirjoitat lauluja, sävellät ja sanotat ja esinnyt silläkin tavalla. No se on itse asiassa sellainen harrastus, joka on ihan kouluiästä ollut mukana, että elämän ikäinen riemu osata soittaa soitinta, laulaa sen tahdissa ja kuvata asioita säveltämällä. Se on totisesti rikastuttanut minun elämää ja johdattanut tutustumaan mielenkiintoisiin toisiin musiikkipersooniin, joita täällä Kesälahdella on ihan Suomen mestareiksi asti lukuisia. Etteikö sentään ihan riesaksi asti? No ei riesaksi. Musiikki ei tuskin riesaksi yllä elämässä. Vaikka vedettäisiin potikat kaakkoon, niin ei sitä riesaksi tule. Missä yleisö voi seuraavan kerran kuulla tai nähdä sinun taidetta ja tekemistä? Tulevana kesänä on 4 kesänäyttelyä. Kesälahdella on yhteisnäyttely kulttuuriseuran puheenjohtaja Irmeli Loukkaanhudan kanssa tuossa sovintolassa kesäkuusta elokuuhun. Se on Kesälahdella, mutta Keski-Karjalassa muutenkin on Rääkkylässä heinäkuussa Visual Verso Artistsien ympäristötaidepolku ja sisänäyttely Paksuniemessä. Ja lisäksi Puhoksessa on Anneli Timosen juhlavuoden näyttely. Yhteisötaiteilija Anneli Timonen täyttää 50 vuotta ja hän on ystäviään kutsunut sen juhlavuotensa kunniaksi yhteisnäyttelyyn. Ja se on myöskin heinäkuussa Puhoksessa. Ja mielenkiintoisia yhteistyökuvioita eri ihmisten kanssa, erilaisten taiteilijoiden kanssa. Kiitos Ari Koskela tästä haastattelusta.